No niin, hyvää yötä ja mennä vitaminit. Nyt katsottu ensimmäinen tästä näin ensimmäinen DVD tästä katsottu. Siitä katsottu ensimmäinen DVD siitä. Siitä sitten noin. Ja sitten mä hankin itselle kaksi tällaista. Uusi kirja. Tuli hankittua jo. Nyt on vessa lukemista. Mä luin tästä tämän alun tästä. Perästä kuuluu. Sitten mennään nopeasti, kun mä lähden ihan nukkuun. Onnellinen lapsuus. Elitkö lapsuutesi aikana ennen kännyköitä? Taas uudestaan. Mennään vähän ylöspäin. Nyt. Elitkö lapsuutesi aikaa ennen kännyköitä? Hampurilaisketju. Ja pops. Starsia. Oletko koskaan miettinyt, miten me 40, 50, 60 ja 70 luvun lapset oikein selvisimme lapsuusvuosistamme hengissä? Kuvittele nyt, lapsuutemme autoissa ei ollut turvavöitä eikä niskatukia. Turvatyynyistä puhumattakaan, näin se vaan on. Minä muistan, kun autossa takapenkkiläisillä ei ollut turvavöitä. Nyt ne on joka paikassa, ne kiristävät turvavyöt. Sitten. Väikkäät pinnasänkymme oli kielletty lyijypitoisella tai muilla vähintään yhtä myrkyllisillä lakoilla. Lapsilukoista auton ovista tai tulpista pistorasioissa ei ollut vielä kuullutkaan. Ei myöskään lapsiturvallisista korkeista lääkepulloista. Lääkepullossa tai kodin puhdistusaineissa. Saimme jopa ajaa pyörällä ilman kypärää. Se pitää paikkansa. Sitten. Rikoimme myös nopeuskäskyä mäkiautolla, jossa ei useimmiten ollut lainkaan jarruja. Mäkiautolla en itse ajanut. Sitten. Ulkona olimme, joimme puutarhan letkusta sadevesi on vaita ei mitä milloinkin. Emme ainakaan mistään dressiin leistä limupulloista. Näin se pitää paikkaan. Sitten. Saatoimme jakaa mehumme ja jäätelötötterömme neljänkin kaverin kanssa. Eikä kukaan kuollut bakteereihin. Mutustelimme kotitekoisia pullaa, voileipiä, huuhtelimme ne alas mehulla, joka oli maustettu oikealla sokerilla. Niistä huolimatta meillä ei ollut paino-ongelmia. Mehän juoksimme ulkona pihalla pitkät päivät. Saimme leikkiä ulkona pihassa
maailmassa ilman, että yksikään aikuinen seisoisi vieressä vahtimassa. Kun kaipasimme leikkikaveria, saatoimme vain pujahtaa ulos, hypätä pyörän selkään ja ajaa soittamaan jonkun kaverimme ulko-ovea. Näin se pitää paikkansa. Koulussa kesti vain puoli päivään, eikä ohjatusta iltapäivästä minusta ollut tietoakaan. Meidät annettiin olla ulkona, kunnes ilta alkoi hämärtää, ja koska ei ollut kännyköitä vanhemmillamme, eikä ollut aavistustakaan, missä olin. Meillä ei ollut PlayStationia, Nintendoa, Xboxia tai muita videopelejä, 99 kappaleen kanavaa, videota tai DVD-soittimia, Dolby Surroundia, tietokonetta, TV-chattia tai edes väritelevisiota, vain ystäviä. Jotkut koulukaverit eivät olleet yhtä hyviä kuin toiset, joten heidän yksinkertaisesti jätettiin luokalle ja he joutuivat kertaamaan koko lukukauden. Ketään ei luokalle jäämisen vuoksi häädetty psykiatrille tai psykiatrille purkamaan traumojaan. Onnellinen lapsuus. Meillä oli naarmuja, murtuneita luita ja katkenneita hampaita, mutta vastapainoksi meillä oli vapaa-aikaa ja tekemistä. Kukaan ei viihdyttänyt meitä, vaan me keksimme puuhan ihan itse. Joko ihmettelette, miten kummassa me olemme onnistuneet pysymään elossa näinkin kauan? Nykynuoret pitävät varmasti lapsuutemme hirvittävän yksitoikkoisina, mutta me olimme onnellisia vai mitä? Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ja hyvää yötä.